Kamo, Teemu ja Mikko Rantanen, Miro Heiskasen kanssa ja Teemu laittaa Mikolle ja siellä se on. Vajaa vuosi sitten mä laitoin nykyleijonat NHL:ään, simuloin kauden läpi ja katsoin kuinka pitkälle leijonat vois päästä. Tie katkesi silloin pudotuspelien toiselle kierrokselle, mutta se oli mun kanavan katsotuin video. Ja moni on halunnut sille jatkoa, joten tässä se on. Mutta tällä kertaa mä en laita vaan normileijonia NHL. Mä laitan kaikkien aikojen leijonat NHLään. Eli mä oon ite koonnut jengin mun kaikkien aikojen suomalaispelaajista ja laitan ne NRiin. Mitä te luulette, mihin asti tämmönen jengi vois päästä? Onhan sen pakko olla se Stanley Cup. Eli mä menen kausitilaan NHL 25 ja lisään mun oma tekemän leijonan joukkueen tänne. Mä en saa suoraan lisättyä sitä tähän, joten mä otan huonomman jengi NRistä eli Sanjoseen pois, tosta noin korvaan joukkue. Mulla on täällä oma tekemä Suomen maajoukkue. Viime vuonna mä laitoin kaikki pelaajat Saipaa, mutta tällä kertaa mä käytin ihan aikaa logon tekemiseen, pelipaitojen tekemiseen. Itse asiassa aika paljonkin, te näette ne kohta, saatte sit antaa niistäkin mielipiteet. Mut leijonat hyppää nyt Tyynenmeren divisioonaan ja mennään katsomaan kokoonpano. Tässä on mun kaikkien aikojen leijonat, ainakin melkein. Tässä oli pari sääntöä, mitä mä halusin tehdä. Ensiksi, että puolet pelaajista on nykypelaajia ja puolet on vanhoja legendapelaajia. Käydään nämä kentälliset läpi. Ykköskenttä Tikkanen, Kurri ja Selänne. Syy miksi mä laitoin nämä saman ketjuun oli se, että nämä äijät pelas Naganossa 98 samassa olympiajoukkueessa. Ei pelannut samassa kentässä, mutta kuitenkin mä hain sieltä vähän connectionia. Mä mietin pitkään, että laitanko mä Saku Koivun Selänteen rinnalle. Siinäkin oli aika legendaarinen tutkapari. Mut mä haluun Kurrin kanssa ykköseen ja Tikkanen ja Kurri. Pelas Edmontonissa silloin kulta-aikoina, niin tässä oli mun visio tohon noin. Ja sit kakkoskenttä. Ehkä nyt vähän niinku nykyajan NHL peilaten, niin tää ketju on aivan liekeis tällä hetkellä NRissä. Granlund, Hintz ja Rantanen. Mun oli pakko lyödä se tähän kakkoskentäksi. Ei oo ollut parempaa täysin suomalaiskenttää NRissä ikinä. Oli ikävä lyödä Barkkovi tänne kolmoseen, itse asiassa joukkueen suurin overall. Puhutaan näistä overalleista kohta, koska mä oon vähän säätänyt näitä, varsinkin legendoilla. Mut mä laitoin Barkkovin Ahon ja Laineen kanssa. Aho ja Laine pelasi junnukisossa 2016 yhdessä ja Barkov Laine vähän Tampere-kemiaa. Nyt täytyy sanoa, että Laine ei kyllä rehellisesti olisi mun all-time leijonen jengissä ikinä, mutta Laine on kuitenkin semmonen persona, että sitä kaikki kiinnostaa, tai jengi kiinnostaa Laine, niin mä halusin ehdottomasti lisää Laineen tähän jengiin. Neloskenttä. Mä halusin tehdä tupu hupu lupu, eli Ville Peltosen, mut sit mä loppujen lopuksi päädin laittaa OJ:n tähän näin. Olli Jokinen on henkilökohtaisesti mun lempi suomalaispelaaja kautta aikaan, mulla oli vaan pakko lisää Olli tähän. Ja Koivu Lehtinen oli samassa kentässä 95 MM-skaboissa. Käydään noin pakit läpi vielä, niin sitten puhun näistä overalleista. Puolustuksessa Kimmo Timonen ja Numminen. Kakkospari dominoi Dallasissa nykypäivänä Heiskanen ja Lindell. Ja kolmospari, kyllä mun nyt Timo Jutila piti tehdä tähän peliin ja Lasse Kukkonen kanssa. Eli tosiaan, kaikki nämä nykypelaajien ratingit on se, mitä EA on laittanut tähän peliin. Eli ne on niinku pelin päättämiä overalleja. Ja niiden perusteella mä vähän niinku pohjasin näitä legendoja, koska tämän pelin legendojen ratingit, kokonaisuudet, on laitettu ihan vihkoon. Koivu oli joku 84, Jokinen 84, Lehtinen 84, niin mä vähän nostelin näitä. Sitten Kurri ja Selänne oli kas 92, mut Barkov oli 95, niin mä nostin kuitenkin Selänne ja Kurria vähän lähemmäs sinne. Tikkasta mä nostin kas 84, 86. Eli näitä legendoja mä nostelin jonkun verran. Kertokaa kommenteissa, miten nämä overallit meni. Mun mielestä mä oon ihan fiksusti laittanut nää. Varsinkin joku Olli Jokinen, niin vois mun mielestä olla paljon enemmänkin, jos ihan niinku primea katsotaan. Mut mä nyt tosiaan nostin noita legendoja parilla tai kolmella. Nummisen mä pidin samana. Kimmo Timonen ei oo tässä pelissä, mutta mun oli pakko saada Timonen tähän jengiin. Niin mä tein 89 Timosen. Edelleen mun mielestä ihan reilu overall. Sitten Kukkonen Jutilakaan ei ollut tässä pelissä. Ei ikinä ollut mitään huikeita NHL-uria näillä läjillä, niin mä laitoin ne tommoseen 83. Ja sitten joukkueen maalivahti Tuukka Rask ei myöskään ole enää tässä pelissä, mutta mun oli pakko tehdä Tuukka. Siis Raski on mun kautta aikain lempimaalivahti, niin kuin tiedätte, mä oon ite veskari. Raski oli mun niin sanotusti idoli. Oi, tää on muuten väärä paita, tää on Bergeron. Kun mä kasvoin, niin pakko mun oli lisää Tuukka time. Tänne näin. Mut siinä on jengi. Kertokaa kommenteissa, mikä olisi teidän kaikkien aikojen leijona kokoonpano. Ja nimenomaan, että saisitte ottaa nykyajan pelaajia ja legendoja. Mä nyt tosiaan kehitin tämmöisen systeemin, että mä otin vaan puolet nykyisiä ja puolet legendoja. Ja totta kai tosi paljon fiilis edellä. En tiedä, olisiko toi niinku ihan mun kaikkien aikojen jengi, mut jotain sinne päin se ainakin olisi. Varsinkin pari pelaajaa, jotka oikeasti olisi kuulunut tohon, niin Mikko Koivu ja Ville Peltonen. Mutta aloitetaan kausi. Pitäisihän tämän joukkojen olla aivan ylivoimainen nykypäivän NHL. Simuloidaan tää eka peli
hitaasti. Ruvetaan sitten mennä kautta kunnolla sit suoraan eteenpäin. Mä haluun nähdä tän ekan pelin vähän, että miltä tää näyttää. Me ollaan häviöllä ekas eräs ja Lasse Kukkonen tekee meidän maalit. Äijät hei, mä haluun kanssa näyttää teille muuten nää pelipaidat. Mitä täällä tapahtuu? Miten me ollaan St. Louis Bluesilla häviöllä? Katsotaan kolmas erä, YV. Meillä on semmonen YV. No sieltä se Barkov tekee YVllä. Kyllä me nyt St. Louisin voitetaan. Mä siis oikeasti luulen, että jos NRin runkosarjassa on 82 peliä, tai jengi voi voittaa jopa 70 peliä. Mut mä todella toivon, että nyt ei tuu semmoista katastrofia. Vika 30 sekkaa jäljellä, mennään kattoo tätä peliä. Tässä on nämä pelipaidat. Mitä mieltä te ootte? Mun mielestä näistä tuli ihan törkeä hienot. Hei, leijonat, jos te tarvitte graafikkoa, niin soittakaa mulle. Suomessa pelataan vielä. Pakkohan meidän hakea tää eka voitto. Täällä on neloskenttä. Koivu, Lehtinen, Jokinen. Mut eihän tässä jengissä oo oikeesti mitään kolmoskenttää tai neloskenttää. Kaikkihan nää kentät on ihan sairaita. Jatkoajalle mennään ja me ollaan ylivoimalla. Siellä on Kurri Rantanen. On kyllä hienoa nähdä näitä legendoja ja nykyisiä pelaamassa kiippassa. Hyvä Mikko. Come on Mikko. Siis vaikka mä tein nyt ite nää paidat, niin enkä mä halua näitä liikaa kehua, mutta mun mielestä nää on ihan törkeen nätit. Laita Teemulle sinne Rantanen. Mulla on ollut siis suunnitelmista kaikki aikojen leijonahaaste pitkään, mutta syy miksi mä tein sen just nyt on se, että mä tarviin vähän positiivisuutta mun elämään. Suomella tällä hetkellä menee vähän penkin alle noi jälkeen MM-kisat, jotka on käynnissä, ja mun lempiengi Toronto Maple Leafs on silloin kun mä rekkaan tätä videoa, niin 3-2 häviöllä Floridaa vastaan. Mä tarviin jotain positiivisuutta. Mä tarviin nyt Suomi-jengille Stanley Cupi. Come on. Ja lisäksi hei, NHL-playoffit käynnissä, MM-kisat käynnissä. Tää tuo tämmöstä hyvää niin kun... Me saadaan vähän molempia tähän. Me saadaan nyt Suomen Leijonia NHL. Tää on hyvä aika tehdä tää video. Part 2. Kimmo Timonen, hei lait. Ei pois sieltä omista nyt. Me ei voida hävitä ekaa matsia. Come on, teillä on kaikki. Me ollaan Tikikin otettu sieltä kotisohvalta oikeesti pelaamaan. Ei me voida hävitä. Tätä ei Tiki! Millä honolla Tikkanen? Ei turhaa ykkösen sentteri. Noniin. Oikeesti me hävitään meidän eka peli. Folk. Nyt pitää Tuukka ottaa kiinni. Hyvä Tuukka. Barkov. Näytäs nyt Barkov. Barkovilla on muuten C-rinnassa. Toi pitää muuttaa. Mulla on ihan väärä kapteeni. Vaikka Barkov on hyvä, niin ei se nyt kaikki aikojen leijona kapteeni voi olla. Teemu Selänne. Kamo, Teemu ja Mikko Rantanen, Miro Heiskasen kanssa ja Teemu laittaa Mikolle ja siellä se on. Ensimmäisestä pelistä voitto, vaikeuksien kautta. Kaikkien aikojen Suomi leijonat, kuka olisi mun kapteeni? Kyllä se on pakko olla Jari Kurri. Jotenkin niin legendaarinen, ollut Suomen maajoukkueen. No niin, Suomen joukkueen General Manager Jari Kurri. Koivu oli monta vuotta leijona kapteeni, kyllä Koivu olisi varmaan hyvä. Teemu on vähän semmonen... Teemu on semmonen villi, mutta Teemu on semmonen hyvä pukukoppipelaaja. Kyllä mä annan Teemullekin on. Sitten on Juti, Tikkanen, Koivu, Jokinen, OJ, ihan päällikkö. Vitsi on liidereitä tässä jengissä. Kyllä se on Timo Jutila. Näetkö vuoden 95 joukkueessa yhtymäkohtia tämän vuoden joukkueeseen? No kyllä se on joukkue joo, kyllä. Ei siinä, mä rupean simuloimaan tätä runkosarjaa. Mä näytän teille välillä vähän, että miten tää jengi pärjää ja pelaajien pisteitä ja näin poispäin. Dallasille ensimmäinen häviö kolmannesta pelistä 5-3. Ja tosiaan vaikka jotain rantasia pelaa tässä Suomen jengissä, niin se meinaa myös sitä silti, että niitä ei ole otettu pois missään nimessä noista niiden nykyisistäkään seuroista. Tampa Bay voitto siitä. Kausi on puolivälissä, 41 peliä pelattu. Me ollaan voitettu niistä 30. Eli hyvin totta kai, mutta hei, kaikkien aikojen leijonat. Pitäis mun mielestä pärjää nyky NHL pikkasen paremmin. Ei nyt tällä hetkellä olla siinä 70 voiton tahdissa, minkä mä oikeasti niin asetin tän joukkueen tavoitteeksi. Kurri 52 pistettä, Selänne enemmän syöttelee, 40 syöttöpistettä, mutta ei nyt mitään, totta kai hyviä tehoja, mutta voisi olla parempaakin. Kuka täällä jengissä ei suorita? Neloskenttäkin ihan ok. Ei tää nyt kukaan silleen, Timo Jutila hei, -4. Juti hei, mitä siellä tapahtuu? No mennään ihan minne vaan, ihan sama. Ei mitään väliä. Ai Juti, ai. Ei oo joukkojen varakapteeni arvosta suorittamista. Veskaritkin pelaa ihan ok. Niin mä unohdin sanoa, että mä laitoin Sadoksen kakkoseksi. Tosiaan legenda Veska. Oli pakko mulla olla raski sit nykyveska, niin Sados. Kyllä me nyt ollaan 7 pisteellä koko NHL:n kärjessä, mutta mitä te sanotte? Kyllä mä henkilökohtaisesti olisin ottanut vähän enemmän, mutta kausi on vielä pitkä. Ehkä me vedetään tähän 40 pelin voittoputki kauden loppuun. Unohdin kanssa sanoa, että mä otin tästä kaudesta ihan täysin pois loukkaantumiset, että ne ei vaikuta tähän simulaatioon sit millään tavalla. Ja treidit, eli joka jengi pysyy niinku samana alusta loppuun. Paras voitto. Siis oikeasti, näinkö mä oikein? Ensinnäkin 2 häviöä putkeen, mutta all time Suomi-jengi hävii 5-1 Torontoon. Mitä helvettiä? Niinku... Wake up Suomi! Nyt on taas Torontoa vastaan. Kato kun me hävitään uudestaan. No, rankkari. Ei voi jäädä Torontoa vastaan olla noin vaikeeta. Nyt on kaus lopussa, ei oo kun tässä
joku 6 peliä enää jäljellä. Hyvin ollaan voittoa saatu. 61 voittoa runkosarjassa ja 21 häviötä. Noin semmonen 66% voittoprossa. Mä en oo tyytyväinen. Itse asiassa mulla on vähän huono matikka, se on joku 75 se voittoprossa, mutta joka tapauksessa Selänne ainoa pelaaja yli 100 pistettä. Teemu on tehnyt 40 maalia. Teemu on vaan laittanut takikselle. Jari 44 maalia, johtaa jengiä maaleissa. Barkov kolmoskentässä 89 pistettä. Barkov on jopa rooleissa nähdä niin ylisuorittanut. Mä tiedän, että tässä pelissä, mulla oli noin kentät vähän sekasin, niin mä en voi suoraan laittaa mitään asetusta päälle, että kaikki kentät pelaisi saman verran, vaikka mä oikeasti tällä jengillä haluaisin tehdä. Mut kyllä täällä aikatasaisesti jengi on pelannut, koska Ahokin kolmoskentässä 70 pistet, Jokinen 56, Tikkanen 51. Ei oikein ykköskentässä nyt Esalla lähde, mutta. En tiedä mitä mä odotinkaan. Montas Laine teki 17 maali, ei se nyt oikein. Ja verrattuna Ahoon ja Barkoviin samassa kentässä, jotka dominoi pisteissä, niin Laine ei kyllä päässyt läheskään samalla levelille. Ja Juti hei! -3, Timo Jutila. Ei. Esa Lindelillä joukkoja vähiten pisteitä. Silloin oli Lasse Kukkosellakin oli enemmän. Maalivahtien tilastot, tämmöstä perus 91-92 torjuntaprosenttia. Ihan hyvä. Sarjataulukossa me oltiin 17 pisteellä ykkösiä. Eli kyllähän me ykkösiä oltiin niin kuin kuuluukin. Mut mä vaadin enemmän teiltä. Katsotaan vielä koko NHL:n pistepörssi. Voittiks? Teemu oli 2 koko NHL:n pistepörssissä. Eli ei siihenkään riittänyt. No, kunhan se Stanley Cup tulee, niin kuin mä sanoin, se nyt on videon päätavoite. Tosiaan nykyleijonat, viimeinen edes kun mä tein tän, niin putos kakkoskierroksella New Jersey Devilsille, Calgary Flames vastassa. Okei, tää pitäisi olla 4-0, ihan helppo. Simuloidaan tästä vaikka 2 ekaa peliä ja katsotaan, onko tässä mitään jännitettävää. Sieltä 6-0, 4-2 voitto, loistavaa äijät, loistavaa Calgary, siitä 3-0 ja 4-0 Calgary Unille. Just näin. Jatkoajan kautta, mut voitto on voitto. Anaheim Ducks vastaan toisella kierroksella. Todella mielenkiintoista, että Anaheim on päässyt tänne asti. Mä tiedän Teemu, että sulla on vähän tunne sitä Anaheimiin, mutta kiekkohäkki. Tehdään sama juttu. Anaheimissa ei pitäisi olla mitään vaikeeta, mutta simuloidaan 2 ekaa peliä, jos tulee Eka peli 3-0 turpaa. Hetkinen äijät, hetkinen. Nyt on tosi tärkeä Game 3 saada sarjanjohto. Ei me nyt häviölle voida ainakaan. 2-3-0 voittoa putkeen, hyvä tuukkaa. Nollaa siellä niin. Jos tulee vielä seuraava häviö, niin jatkoajalla 5-4 voitto. Kyllä Ankat laittaa aika tiukille meidät, mutta tää taitaa loppujen lopuksi olla 4-1. Sieltä 8-0 ja just näin. Kuka tulee konferenssifinaaleissa vastaan? Sehän se on Colorado Avalanche ja nyt vastustaja kovenee aika paljon verrattuna edellisrundeihin. Colorado on todella kova näissä simulaatioissa. Mä pelasin just tällä kanavalla franchise-moden läpi Montreal Canadiensilla, niin Colorado taisi siinä franchisessa voittaa 3 Stanley Cupia putkeen, jos mä nyt ihan väärin muistan. Niin tää on kova jengi näissä simulaatioissa. Mut meillä on Teemu Selänne johtaa joukkoja, niin ei pitäisi olla mitään hätää. Nopea playoff-update. Ihan sama, että äijät tekee pisteitä, niin kuin runkosarjassa. Katsotaan, voiko Juti olla vielä miinuksella. Mitä? Kato! Onko pudotuspeli pelaaja Juti? Plus 12. On isojen pelien mies. Ikä 27. Juti hei. Väärällä passilla tullut gameilla. Mennään eteenpäin ja nyt mennään taas siitä eteenpäin. Mä en oo näköjään Juti ikä muistanut vaihtaa. Nuori Juti on hyvä. Mut joo, nyt Colorado-sarja. Nyt voidaan ruveta menee vähän hitaammin näitä läpi. Mä luulen, että Colorado-sarjassa ei nyt pitäisi jännittää, mutta kyllä tää vähän tiukemmalle menee. Ensimmäinen peli Colorado vastaan. Ensimmäinen erä. 1-1. Ei tuu helpolla niin kuin mä sanoin. Toinen erä. 3-3. Ai jahi. Yllättävän tiukkaa jopa. 3. erä. Ja näin! Colorado Avalanche ryöstää kotiedun itselleen ja voittaa kaikkien aikojen leijonat 5-3. Meillä oli vielä 20 vetoa enemmän, mutta ei riittänyt. Nyt on muuten todella iso toinen peli. Me ei voida 0-2 tässä ottelusarjassa, vaan niinku siirtyy tai joutuu häviämään. Nyt äijät pitää nostaa esiin. Mä en oo missään nimessä huolissaan. Tää vähän niinku se Florida vastaan Toronto-sarja. Niinku tän hetken NRissä, että kaikki kuitenkin tietää, että se Florida tulee sieltä jossain vaiheessa, niin kaikki tietää, että nämä kaikkien aikojen leijonat, niin kyllä ne sieltä tulee. Ensimmäinen erä. Mutta tällä hetkellä on erittäin huolestuttava. Tuukka Rask 1 pitäisi saada kiinni nyt. Toinen erä. 5-3. Miten menee näin paljon maaleja jo? 6-3, hei! Mitä ihmettä? Colorado on tehnyt 11 maalia kaikkea aikojen leijonia vasta. Ei tää ei voi päättyä pettymykseen nyt äijät. Ei vaan voi. Pakko on kaikkien aikojen leijonia voittaa Stanley Cup. Ihan pakko. Mä muutan vähän kenttiin. Mä en halua sekoittaa näitä nykyisiä pelaajia ja all time pelaajia. Mut mä laitan Tikin 4. Tiki saat saa mitään aikaa. Tiki on antanut mulle rehtiä Irlis, niin mä annan nyt Tikille takas. Tiki saat ihan
oot ihan perseestä. Kolmas kerta, työväline Tuppenen. Joo, se oli mun paha. Pitäis jäädä. 4-1 punaisille. Ei saada nyt millään. Mene takas Simaan. Mä laittaisin sut vilttiin, jos mulla olisi täällä joku vilttipelaaja. Simo vaihaa Barkovin kentän tähän kakkoskenttään ja Rantasen kentän tänne kolmoseen. Ehkä niinku, tää nyt vähän herättelisi näitä joukkoja, toivottavasti. Raski ei saa myöskään mitään kiinni, niin Juuse Saros luukulle. Sitten kolmas peli Coloradossa. Me hävittiin molemmat pelit vieraskaukalossa. Mä nyt lähden hitaasti simuloimaan, koska nyt eletään jänniä hetki tämän sarjan kannalta. Tää on pakko voittaa. YV heti. Kamo äijät. Hieno Olli Jokinen ja Jokinen siirtää. Jokinen siirtää kiekon Coloradon maaliin. Sebastian Aho 3-1. Noni. Pieniä ketjumuutoksia ja jengi herää. Loistava. Ensimmäinen erä 3-1 johto. Mä nyt uskallan simuloida tämän toisen erän suoraan tästä. Toivottavasti ei tapahdu mitään farssia. 3-2 Nathan McKinnon. Hei äijät, jos Dallas Stars pudottaa tämän Colorado Avalanche, niin pitää meidänkin. Mikael Granlund. Hieno. Mut Wood, siis sieltä se Colorado vaan taistelee kerta toisensa jälkeen. No ei voi olla totta, äijät. 4 minuuttia meidän on pakko voittaa tää peli. Ei, mä menen kattoo tätä peliä. Mä oon ihan shokissa. Ei tää voi. Ei vaan äijät voi, Rantanen. Oikeesti siellä on jotain Martin Neitchasia ja Jonathan Druinia ja oikeasti Mansonia. Ja meillä on niinku Mikael Granlundit, Rantat. Meillä on Teemu Tun selänteetkin täällä. Jari Kurri, Timo Jutila. Siis pitäis olla ihan ylikävely. Ehkä me annetaan legendois vähän niinku... Annetaanko me siimaa? Meillä on aika vanha kokoonpano kuitenkin loppujen lopuksi, vaikka löytyykin nuori Juti joukkueesta. Nelson 7 sekuntia. Neitchas kiinni! Älä jaksa, Josh Manson tulee! Hei! Siis tää on kaikkien aikojen isoin katastrofi jääkiekossa, jos kaikkien aikojen Suomen maajoukkue ei voita Stanley Cupia. Me ollaan 3-0 häviöllä. No ei ihme, että tätä vähän siis on tää nyt noloa. Siis aivan niinku käsittämätöntä. Sarja on oikeasti 3-0. Nyt OJ tulee tuohon 4 keskelle. Pitäisikö tää Dallas-kenttä rikkoa? Pidetään tää näin. Siis onhan tän joukkueen nyt vaan niinku pakko. Onhan tän nyt vaan niinku pakko ruveta suorittamaan. Ehkä nyt realistisesti, jos täytyy sanoa, niin siis Suomen kaikkien aikojen puolustajatkaan ei nyt loppujen lopuksi ole niinku aivan uskomattomia. Ehkä Teppo Numminenkin on vähän aliarvostettu tässä pelissä. Joo, ei. Tuukka Rask hyppää takas maaliin. Siis mä tiedän, että tää jengi voi voittaa 4 peliä putkeen. Siis pakkohan sen on. Nyt tarvitaan kapteenin muutos. Teemu Selänne on ollut ainoa, joka on niinku oikeesti pelannut odotuksiin nähden tällä kaudella. Teemu Selänne teille kapteenin rintaan. Jarille laitetaan A. Otetaan Jutiltakin pois. Juti sekoili plus miinuksella siellä runkosarjassa. Laitetaan OJlle. Bring something to the table, OJ. Saat varakapu. Bring something to the table! Sitten Coloradossa. Ne voitti 48 peliä runkosarjassa. 4. peli. 4-0 nyt olisi niinku... Mä sanata. Ensimmäinen erä. 1-1. Tää on ihan käsittämätöntä, kuinka vaikeeta tää on. Miro Heiskanen, 4 minuuttia ennen toisen erän loppu. Toivo elää. Peli kerrallaan, erä kerrallaan. Johdetaan laukauksissa 21-16 Colorado. Tää on teidän peliäijät. Uskokaa itteen, te ootte kaikkien aikojen leijonat. Oikeesti. 2 minuuttia jäljellä. Minuutti. Ei voi Colorado tasoittaa enää ja Nathan McKinnon jatkoajalle. Colorado tasoittaa viimeisellä minuutilla. Joo. Vieläkään ei oo mitään menetetty. Me tarvitaan 1 maali. 1 maali ja tää sarja on auki. Palattais takas koti-Suomeen Game 5 ja siellähän me ei hävitä. Teemu Selänne, Saku Koivu. Ei osaa edes kohottaa. Koivu, Numminen, Selänne. Timonen menettää kiekon. Ei voi Nisuskin olla eka tossa. Mitä ihmettä, Teppo? Älä jaksa ja Tuukka Porjuu. Nisuskin. McKinnon. Nisuskin. Tuukka Rask pitää joukkuetta pystyssä. Herätkää nyt. Lindell nostaa alueelle. Lindell. Esa Lindell ja Patrick Laine. Ton takia sä oot Pate jengissä. Toi on se ainoa syy, että sä laitat ton one-timerin sisään ja sä et laita.
Nelson vastaa Heiskanen, hyvä Miro. Ei mit. Colton, Landeskog. Kausi on ohi ihan kohta. Hyvä Laine. Lindell. Nyt olis tontti, Esa. Mistä sä lähet kokeilemaan? Ei se nyt tuolta mene, Landeskogki. Ei. Juti, hei! Irtokiekot nyt, Juti! Kukkonen, Juti. Nyt on ihan väärä pakkipari nyt vai. Kukkonen menettää! Ei. Lasse. Et sä laitat vihun lapaa, herran jestas, sä oot paska. Coil. Mulla on oikeesti Kukkonen, Juti täällä, ei tästä voi tapahtua mitään hyvää. Rantanen. Hintz. Kukkonen. Miks Lasse Kukkonen on ratkaisuhetken? Luistele, Lasse! Wood. Johnston. Wood. Iso seivi, Tuukka. Wood. Isoin blokkeja. Me ollaan aivan myllyissä. Jotain Colorado Avalanchea vastaan. Tuukka laittaa peliin. Nyt ykköskenttä jäälle. Mitkä pois vaan sen alueet. Ja hyvä. Teemu Selänne. Joukkueen uusi kapteeni. Teppo tulee viemään sieltä kiekon. Timonen. Et sun on pakko voittaa. Ja Tuukka Rask päästään! Ei jumalauta, ei. Tää peli on paskaa. Suomen maajoukkue hävii konferenssifinaalissa 4-0. Kaikkien aikoina Suomen maajoukkue hävii 4-0 konferenssifinaalissa NRissä. Ne voitais Stanley Cupia. Miten mä saan NHL lisättyä jonkun Suomi-jengin, joka voi voittaa Stanley Cupin? Tää on niinku aivan käsittämätöntä. Tää pitää olla ihan läpihuuto juttu. Mäkin vaan nauraskelin. 4-0. Timonen menettää kiekon. Wood, Nishuskin ja Tuukka Rask. Mistä se menee? Oi vitsi. Sitten laittaa Tammenpää maaliin. No juu, nyt on tullut pikkasen lunta tupaan tästä näin. Tähän meni niin päin honkia kuin voi ikinä mennä. Kertokaa kommenteissa, olisiko mun pitänyt laittaa Koivu, Jokinen, TMS vähän korkeampia overalleja? Oliko ne liian matalalla vai mistä tää oli kiinni? Oliks GM:n valinnat joukkueeseen huonoja? Kimmo Timonen ykkösparis -3, Numminen -4. Voi, katsotaan nyt vielä kuinka voittaa tästä Stanley Cupia. Eiköhän se Colorado. No sehän se oli. Voitte 4-0 finaalitkin. Mikä tossa Colorados on tämän pelin simulaatiossa? Aivan käsittämätöntä. Mut hei, siinä oli video. Kertokaa kommenteissa mitä tykkäsitte. Ja tosiaan kertokaa teidän kaikkien aikojen Suomen maajoukkueita tonne kommentteihin. Jos tykkäätte kontentista, muistakaa tilata kanava. Se on ilmasta ja ottaa mua ihan törkeästi. Kiitos ja moro.